Mä oon just lopettelemassa tätä yhden tilarin ompelua. Tää alkaa olla kasassa. Enää ommellaan täältä ihan loppupäästä. Muutama sentti. Sitten vaan vikat nuppineulat pois. Ja sitten mä päättelen tän sillä tavalla, että mä laitan monta tällaista ilmapallosilmukkaa peräkkäin. Tarkoittaa sitä, että tähän tulee tämmönen silmukka ja mä laitan tän neulan siitä läpi. Niin tämmösiä pari tähän peräkkäin. Ja sitten mä vaan leikkaan tän tästä näin. Jätän siihen pienen hännän. Okei, sitten vaan käännetään. Tää on nyt tämmönen mun isointa kokoa. C-kokoa. Keskipala on suht kapea. Mä oon viime aikoina leventänyt mun keskipalaa. Mutta mä oon nyt käyttänyt vielä tota kapeeta, mitä mulla on ollut leikattuna valmiina. Ja varmaan tuun käyttämään jossain hepoissa sitä myös. Saa nähdä. Eli täältä mä vähän niinku avaan näitä saumoja niin sanotusti, että saa näyttää vähän enemmän hepalta. Tässä vaiheessa yleensä ei näytä vielä ihan kovin hyvältä, koska tää on tämmönen kangaskasa vaan, se pitää täyttää, niin sit se alkaa näyttää paremmalta. Mut kuten huomaatte, tää on aika tämmönen iso. Jos sitä nyt tästä huomaa, ehkä oikeassa elämässä huomaisi vähän paremmin, että mun käsi on niinku tän kokoinen tähän verrattuna. Joo, mulla ei nyt ole täytevanua täällä, niin tää saa jäädä odottaa täyttyä. Ja nyt jatketaan yhden SM-myyntiponin kanssa. Tää on siis tilattu heppa, eli mä teen tän tilaajan ohjeiden mukaisesti. Mutta otetaan tää nyt tonne sivuun ja haetaan toinen heppa. Täällä on tällainen ihana oranssin ruskea poni-settis, jolle tulee sitten täältä harjaa. Sitten mä otin vähän tämmöstä valkoista karvakangasta, että jos mä teen sille jotain merkkiä. Tää on niin ihanan pehmonen. Tää on tosi laadukas tää kangas. Huomaa heti, se on niin samettisen pehmeä. Tää oli siis eka SM-myytävä. Mä yritän tehdä sinne aika monta tämmöstä erilaista settistä, tämmöstä pikkuponia. Ja mä en oo vielä suunnitellut sit muita. Et mä oon kysynyt teiltä esim. Instagramissa ainakin, että onko teillä jotain ideoita ja toiveita, niin mä katon sit sieltä, että mitä ideoita sinne on tullut. Niin sen mukaan varmaan sitten vähän toteutan isompia heppoja ja isompikokoisia poneja. Niin lähdetään tekemään tätä oranssia ponia. Sitten mulla on täällä myös musta tilaus leikattuna valmiina, jota pitäisi alkaa ommella. Mut aloitetaan tosta SM-hepasta nyt. Tässä valaistuksessa näkee ehkä paremmin tän värin. Tää näyttää kyllä ehkä silti vähän punertavammalta tässä kamerassa kuin oikeesti. Laitetaan sille nyt ekaksi korvat. Mätsäävän värinen lanka. Sitten meillä on täällä korvat, niin käännetään ne. Ne on tosi pikkuset, ne on aika hankala kääntää, kun on täynnä tätä karvaa. Näin. Sitten mä taitan nää tälleen kaksin kerroin ja laitan kiinni. Se ei nyt näytä kovin paljon korvalta, kun se on niin karvainen. Eli neula ja lankaa. Sitten täällä korvassa on nyt semmonen ongelma, että tää sauma on syönyt noita karvoja vähän niin kuin sinne toiselle puolelle. Niin mä otan jonkun neulan ja sit mä alan nyppiä niitä täältä saumoista, että mä saisin niitä tänne oikealle puolelle.
niin kuin ne kuuluisi olla, niin sitten näyttää vähän paremmalta. Eli taitetaan korva kahtia. Laitetaan se oikealle kohdalleen. Mä en ehkä suosittele tekemään tälleen, mutta mä itse teen aina silleen, että mä en laita korvaa kiinni nuppineuloilla, vaan mä vaan suoraan alan ommella. Mut siinä täytyy olla tosi tarkka sitten, että tietää just, että mihin se tulee. Mutta mun mielestä tää pysyy niin hankalasti tää korva paikallaan millään nuppineuloilla, että se ei oikein pysy siinä niinku kasassa. Niin mä tykkään sitten silleen pidellä siitä kiinni ja samalla sitten vaan ommella. Mutta voin kertoa, että se voi olla vähän hankalaa. Ja tää mun tapa ei ole ehkä mikään maailman järkevin tapa. Mutta tälleen mä oon vaan tottunut tekemään. Ja voin sanoa, että joskus kun tekee vähän silleen kiireessä, niin saattaa toinen korva sitten mennäkin vähän eri kohtaan ja sitten täytyy purkaa ja laittaa uudestaan. Mä ompelen tämän korvan niin kuin täältä ensin tähän ja sitten täältä sisäpuolelta tänne takaisin ja päättelen sen sitten täällä siihen lankaan, mikä mä oon siihen jättänyt. Mut sitä on nyt ehkä vähän hankala näyttää tästä tätä ompeluprosessia, kun vielä tää on niin karvasta tää kangas, ettei tästä oikein itekään näe, että mihin sen neulan pistää. Mä taisin jo hukata ton häntälangan, mikä tänne jäi. Et mihin mä saan sit pääteltyä. Ja nyt mä en osaa enää sanoa, missä se on täällä. Täytyy vähän etsiä. Okei, löytyy. Tää lanka on vielä ihan just täsmälleen tämän väristä, mikä on tietenkin hyvä juttu, mutta sen takia mä en oikein hahmottanut tota häntälankaa. Okei, ja sitten kun mä olen tässä valmiita, niin täällä on tää häntälanka ja sitten tässä on tää lanka, mikä mulla on nyt neulassa kiinni. Niin ne kaksi mä solmin 3 kertaa keskenään ihan perussolmulla. Näin, ja sitten leikkaan varovasti pois. Näin. Eli tähän päähän mä laitan aina tämmösen 1 solmun, että siihen jää riittävän pitkä häntä, johon saa sitten pääteltyä. Tälleen mä ompelen korvat. Sitten seuraava. Ja nämä mun korvat aina kaartuu tänne toiselle puolelle. Ja se pitäisi olla sisäpuoli. Eli silleen päin täytyy sitten laittaa korva. Eli tätä korvaa mä en voi laittaa näin, että se menisi ulos, vaan mun pitää laittaa se näin päin, että se kaartuu sisälle niin kuin tääkin. Okei, sitten vaan tää toinen. Näin, valmista. Sitten tuli nyt tosi söpö. Sitten lähdetään tekemään harjaa. Tilareita on aika helppo tehdä ihan sen takia, että se tilaaja on yleensä jo suunnitellut kaikki valmiiksi ja päättänyt, että mistä langasta tehdään harja, mitä kangasta käytetään, minkä väriset silmät, mihin merkkejä ja niin poispäin. Niin sit sitä vaan voi automaattisesti katsoa, että mihin tulee mitäkin. Ja niin se on helppo tehdä sitten sen tilaajan ohjeiden mukaan. Ja sitten myyntihepoissa taas on se, että täytyy itse aina niinku päättää kaikki. Ja mä en yleensä suunnittele myyntiheppoja hirveästi etukäteen, vaan mä vaan teen vaikka jostain kivasta kankaasta ja sitten kun on harjan vuoro, niin sitten mä alan vasta miettiä, että millainen harja sille tulisi. Niin nyt on vähän sama juttu. Eli mä valitsin 2 tällaista harjalankaa ja mä ajattelin siis tehdä tästä. Mutta sitten tääkin oli tosi kivan näköinen ja nää itse asiassa mätsää hyvin yhteen.
Ja kun mä mietin tehdä tälle semmoisen tosi tuuheen ihanan harjan, niin ehkä yksi näistä ei riitä välttämättä. Mä en toki osaa arvioida riittäisikö, mutta ei välttis riitä, jos mä teen tosi tuuheen harjan. Niistä mä ajattelin, että mä voisin sekoittaa näitä. Ja sit vois tullakin aika kivan näköinen. Joten sitten vaan taas neulaa ja lankaa ja aloitetaan otsaharjasta. Mä jätän otsaharjaa vartenkin hännän tänne. Sitten otetaan pohjalanka. Jos haluat tietää muuten, että miten mä teen harjan niin kuin tarkkaan, niin mun ohjeet siihen löytyy TikTokista. Jos sulla ei ole TikTokia, niin ei haittaa, sä voit kirjoittaa vaan vaikka Googleen Kohot Semina TikTok ja sit sä näet sieltä mun videoita sieltä. Eli ilman, että sun tarvii kirjautua tai mitään. Niin sieltä löytyy semmonen video, jossa on kannessa, siinä lukee joku, että miten tehdä harjakeppi hevoselle tai jotain vastaavaa. Ja sit mulla on vielä toinen video erikseen sitten otsaharjasta. Käy ihmeessä katsoa sieltä, jos haluat tietää tarkat ohjeet. Nyt täytyisi päättää, että minkä mittainen tää harja olisi. Mä haluaisin tehdä tälle oikeastaan otsaharjan aika pitkäksi. Joo, ehkä tää on hyvä mitta. Ja harjan teossa kestää aika kauan. Mulla se on ehkä suht nopeeta, kun mä oon tottunut tekemään silleen supernopeasti. Mutta ainakin alkuvaiheessa, kun aloin tekemään tällä tavalla harjaa, se ottaa aikansa, kun siihen täytyy pujotella yksi kerrallaan näitä pätkiä. Sitten vähän tätä toista lankaa mukaan myös. Mitä? Mun neula katkes. Tätä ei usein käy. Niin kuin kuitenkin tällaisessa karvakankaassa, jota voi ommella tosi helposti, ettei ole mitenkään paksua täältä sisältä. Mut mä vaan taitoin sitä ja se katkes. Ei voi mitään. Täytyy heittää roskiin ottaa uusi neula. No niin, alkaa olla valmis. Sitten vaan leikataan tasapituiseksi. Näin. Sitten jatketaan tonne perusharjaan. Tänään viimeistellään tällaista tilausta. Sillä on tosi söpöt väritykset. Muutenkin mä tykkään hirveästi tästä, millainen tästä tuli. Mutta harja täytyy vielä viimeistellä. Joten tehdään se ensin. Sitten hoidetaan se varusteet kuntoon. Silloin täällä valmiina ja haitsampit. Ja sitten mä teen vielä miklemit, johon tulee nämä liilat ohjat. Täällä on palasia siihen, tai oikeastaan miklemeistä tuli vissiin harmaat, joten mä leikkaan uutta harmaata sit siihen. Sitten tämä tilori pitäisi täyttää tuolla noin. Täällä oli ton valkoisen tilorin luimi, niin mä ompelen tän kiinni, mutta mä eka teen ton harjan loppuun ja katon sitten, että onko tää hyvä. Ja sitten tää ruskea tilori, se pitäisi myös viimeistellä. Eli aloitetaan. Tälle tulisi vielä siniset silmät, joten nämä pitää vielä sitten maalata.
kuumaliiman jo valmiiksi varusteita varten, mutta nyt täytetään toi musta ensin, sitten laitetaan tälle keppi. Tää kaveri on nyt täytetty. Ja mä en nyt jatka tätä sen enempää. Mä pakkaan tän itselleni mukaan tonne kämpälle. Ja mä teen tän sitten siellä valmiiksi. Nyt laitetaan tälle keppi. Ja sen jälkeen mä suunnittelin, että mä viimeistelen tän varusteet. Ja ehkä mahdollisesti sitten jatkan tätä ja sen varusteita. Pistetään vähän harju pois tieltä, ettei se jää tänne sitten väliin. Sitten kaivetaan kepille sopiva kolo. Tästä täytyy olla tarkka, että tulee tehtyä se kolo keskelle sitä hevosta oikeaan kohtaan. Ja suunnilleen tähän saakka. Sitten kepin laittamisen jälkeen pitää yleensä vähän lisätä tänne täytteitä, tasoitella ja varmistua, että kaikki on kunnossa täytteiden kannalta. Sitten otetaan hyvä lanka, tarpeeksi paksu ja kestävä, mutta ei liian paksu, jotta me saadaan tää tähän kiinni. Voin sanoa kokemuksesta, että tää kepin kiinnittäminen on aika haastavaa, mutta siinä pitää olla vaan kärsivällinen ja tehdä se mahdollisimman kestävästi ja vahvasti. Pyöreällä kepillä tää olisi vähän helpompaa, koska tällä kepillä se pitää olla just tässä oikeassa kohtaa, että se on keskellä. Sitten vaan pyöritetään lanka tiukasti. Ensin ihan tähän päätyyn. Okei, mä aloittelin äsken kuvaamisella. Mä kuvasin ensinnäkin tämän tilauksen. Tällä söpöllä kimolla on high jumpit ja miklemit, ratsastustoimi ja naruriimu. Tässä muutamia kuvia, millaisia niistä tuli. Mä otin osan näistä kuvista ennen kuin mä väritin sen silmiä, koska mä unohdin, että sillä piti olla siniset silmät, joten osassa näistä sillä on ihan mustat. Mutta muutenkin kuvista näkyy aika huonosti toi väritys. Kuten tästä näkyy, sillä on tällaiset tummansiniset silmät. Ja sitten mä kuvasin myös tällaiseen tilarin, joka tultiin itse asiassa tässä just hakee aamulla. Tällainen musta. Sitten kuten huomaatte, täällä on pieni sekasotku. Mä kävin vielä tuolla kaupassa hakemaan muutamat varusteet, koska mä pakkaan nää ja lähetän Slovakiaan. Ne menee Slovakian keppihevosten mestaruuskisoihin, jonne mut on kutsuttu jo viime vuonnakin, mutta en ole lainkaan päässyt, en tänäkään vuonna päässyt. Niin päätin sitten jollain tavalla sponssata kisoja ja lähettää tällaiset varustepalkinnot sitten johonkin luokkiin. Eli pakataan ne ensin ja sitten lähdetään jatkamaan tätä tilausta ja sille kankisuitsia. Tuolla kuten huomaatte on Veeran tekemiä pupuja. Ne on tässä vaiheessa, niistä tulee tosi söpöjä. Mulla on täällä tämmöisiä söpöjä lappuja, joihin mä laitan seminatarran
Ja sitten mä ajattelin tänne toiselle puolelle kirjoittaa jonkun mun lyhyen tervehdyksen. Nämä tulisi sitten noihin varustelähetyksiin. Niitä on yhteensä 5. Eli naruriimu, sitten näyttelyriimu, sitten pitkät nailonohjat pehmusteella, punotut ohjat ja sitten rintaremmi. Tämmönen perus seminarintaremmi, missä on sydän tässä keskellä. Mä oon tehnyt jo muutamiin eri Euroopan maihin semmosia tervehdysvideoita, kun siellä on pidetty keppihevoskilpailuja. Mä oon tehnyt Belgiaan ja Slovakiaan. Niin mä mielelläni sponssaan kisoja silleen, että mä teen sinne jotain pieniä tervehdysvideoita, jotka sitten voidaan näyttää siellä kisoissa. Se ei ole ollut mun oma idea, vaan multa on ihan kysytty sitä, mutta se on mun mielestä ihan hauska juttu. Siinä tietenkin menee jonkun verran mun aikaa, mutta mä mielelläni kuitenkin sen teen. Noin, nyt nämä on valmiita. Tässä olisi nyt kaikki. Mä innostuin myös lähettää vähän ekstraa. Eli tässä olisi ensinnäkin vähän seminatarroja. Ja sitten on 3 pussia näitä suitsienkeleitä. Sitä itse tykkään kovasti, mitä myynkin tuolla mun omassa kaupassa. Sitten on nämä varustelähetykset, mitä mä jo näytin. Ja sitten näitä esitteitä, tämmönen pikkupino. Niin nämä nyt olisi tarkoitus saada tänne pakettiin. Valmista. Mä tässä viimeistelen tämän Haflinger-tilauksen harjaa. Okei, se saa riittää. Sitten päätellään. Ja sitten olisi harjan tasaaminen. No niin, pitkän värjäilyn jälkeen tää alkaa näyttää valmiilta. Pikkuhiljaa, sen täytyy vielä kuivua. Tää oli aika haastavaa, mutta siitä tuli aika kiva. Haflingereilla on yleensä tällainen väritys ja tää on just Haflinger-tilaus, niin oli kiva päästä tekemään tällaista. Edestä tää näyttää nyt tosi valkoiselta vielä. Katsotaan saadaanko me sitä jotenkin niinku pehmennettyä. Mut sillä alkaa olla nyt aika kiva ilme. Mä taidan nyt lopettaa työt tältä päivältä. Eli tää Work With Me-video oli nyt tänään tässä. Tai tää on aika monen päivän osalta kuvattu. Ja tässä vielä muutamia kuvia, että millainen tästä lopputuloksesta tuli. Ja kiitos taas paljon kun katsoit mun videon. Ja nähdään taas pian. Moi moi!